Tervetuloa Urheilu ennen Futistudioon tänne Myyrmäen halliin. Käsillä on jännittävä euroottelu, jos näin voisi sanoa, missä HJK kohtaa Hönefossin. Meillä on Sixten Boström, HJK:n päävalmentaja, haastattelussa. Sixten, millaiset tunnelmat tässä ottelu alla? Itse asiassa ihan hyvät. Meillä on ollut ihan hyvä harjoitusviikko tässä nyt sitten viime perjantain Honka-peliin. Ja selkeästi pelaajista on niin kuin aistinut ja nähnyt sen, että he niin kuin tavallaan vähän on odottanut näitä tämän turnauksen pelejä. Ihan hyvillä mielin lähdetään liikkeelle. Ja niin sanoin, että kansainväliset pelit, niin ne on meille erittäin tärkeitä. Ja mikä parempaa me saadaan ne kutakuinkin tänne omalle takapihalle, niin tämä on kaikki puoli oikein hieno. Kuinka tärkeää tällaisesta ottelusta on pelaajan itseluottamuksen kannalta se, että tulos on myös hyvä, vai onko tässä vaiheessa, kun mennään vielä helmikuuta, niin on tärkeintä se, että se oma peli kehittyy siinä? No kyllä mä ainakin, tietysti pelaajat varmaan ajattelee vähän niin, että just ajattelee ehkä näitä miten itse pärjää näissä peleissä, ja se tietysti voi vaikuttaa jonkun verran itseluottamukseen ja tämmöiseen. Mutta kyllä mulla ainakin näin valmentajan näkövinkkelistä, niin nämä on tavallaan hyviä pelejä sen osalta, että pystyy katsastamaan näissä, jos jossain näkyy se, että mitkä asiat toimii ja mitkä asiat ehkä on semmoisia, mitä vielä pitää niinku työstää. Kyllä mulle se peli on sinällään niinku tärkeämpi kuin yksittäisten pelaajien onnistumiset. Ja tietysti se on aina hyvä, jos joku onnistuu, ja toivottavasti mahdollisimman moni onnistuu. Mutta kuitenkin se on se koko joukkueen pelaaminen, joka tässä kohtaa on mulle ainakin tärkeää. Joo. Mites, jos ajatellaan itse ottelua, niin Hönefors tunnetaan aika suoraviivasta, vauhdikkaasta pelitavasta, ja te taas sitten ehkä enemmän pallohallintaan perustatte, mutta se on silti kuitenkin, jos tuntunut ainakin harjoitusottelussa, että se pelinopeus on parantunut aika paljon, niin miten uskot, että teidän pelitapa sopii Hönefossia vastaan? No mä uskon, että se sopii ihan hyvin. Täytyyhän meidän niin oppia pelaa erityyppisiä vastustajia vastaan. Sitten jos ajatellaan niin kuin kansallista sarjaa, Veikkausliigaa, niin mä uskon, että me joudutaan aika useasti pelaamaan joukkuetta vastaan, joka yrittää nopeilla vastaiskuilla meitä haavoittaa. Sitä taustaa ajatellen, niin tämmöinen peli voi olla ihan hyväkin. Otetaan vielä yksilöitä loppuun esille, niin Lähikä. Väyrynen todennäköisesti ei pelaa, Ohjanpalo ei pelaa, mutta Tainio ja Forssell on kehissä, niin mitä odotat tältä paluumuuttaja kaksikolta? No tietysti Mikluhan on pelannut aika paljon pelejä tässä nyt, ja itse asiassa sen takia huilas Honka-pelin viimeksi, ja Temel on ollut vähän ilkkavamma, ja nyt näyttäisi olevan taas niinku kunnossa. Kyllä tietysti, kun nämä on näitä kokeneita ja paljon nähneitä pelaajia, niin aina heidän pitää pystyä esittämään semmoista ainakin määrätynlaista tasasta, ja tietysti siihen vähän semmoinen niin kuin ekstra lisää, ja etenkin tukea sit sitä muuta ryhmää ja olla tavallaan omalla tontillaan semmoinen määrätynlainen johtaja. Ja eikä se ihan poissuljettu, ettei Väyrynen olisi nähtäisi kentällä tähän jossain vaiheessa, mutta potee edelleen jonkun verran vähän kylkivammansa, mutta on kuitenkin kokoonpanos mukana. Okei, kiitoksia. Tässä oli tämänkertainen Urheilulehden Futistudio Myyrmäestä, ja täältä jatketaan lähetyksiä koko viikon ajan. Kiitos.